Ammilla milisiä, mutta professorin avustaja sotki suunnitelmani. Ja sitten he poistuivat. Kolmantena oli iso musta kissa. Jaha. Teillä oli paperinen ikoni rinnassa ja tämä kynttilä kädessä. Kyllä, kyllä. Minä lähdin turpa kiinni. Minä lähdin heidän peräänsä, mutta he häipyivät eri suuntiin. Kissa meni raitiovaunuun. Ja minusta alkoi tuntua, että professori on eräässä asunnossa. Kenen asunnossa? No en minä tiedä. Siellä oli vain eräs nainen suihkussa. Otin keittiöstä kynttilän ja paperisen ikonin seinältä. Miksi? No niin, tota... Herranjumala. Ikoni... Ikoni, se heitä eniten pelottikin. Koska asia on niin, että se neuvonantaja on... Turpa kiinni, täi! Niin, jatketaan. Puhukaamme suoraan. Se neuvonantaja on tekemisissä pimeiden voimien kanssa, eikä häntä noin vain oteta kiinni. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Hän on puhunut henkilökohtaisesti Pontius Pilatuksen kanssa. Mitä te minua tuijotatte? Totta minä puhun. Hän on ollut Pontius Pilatuksen luona. Jopas nyt jotakin. No niin, siis minä kiinnitin ikonin neulalla rinnukseeni ja pinkaisin matkaan. Ja kun tulin Moskovajoen rantaan, menin uimaan. Miksi te menitte uimaan? No minusta vain tuntui, että piti mennä. Ja siinä oli eräs vanha mies. Pyysin häntä vartioimaan vaatteitani. Kun nousin ylös, mies ja vaatteet olivat kadonneet, vain nämä likaiset alusvaatteet olivat pilalla. Mitä te sitten teitte? Minä tulin suorinta tietä Krivojedovin talolle. Kello on jo 2 ja minä tässä vain tuhlaan aikaani teihin. Anteeksi, tohtori, missä on puhelin? Antakaa hänen mennä puhelimeen. Kiitoksia. Onko hän naimisissa? Kyllä hän on naimaton. Onko hän ammattiliiton jäsen? On. Hän on viime aikana kirjoitanut Jeesuksesta. Jeesus, kas. Halo, onko milisissä? Tohtori, voiko se? Kyllä. Milisissäkö? Hän voi soittaa. Kiitoksia. Aivan. Ja nyt, toveripäivystäjä, ryhtykää heti toimenpiteisiin 5 konekivääreen varustetun moottoripyörän lähettämiseksi pidättämään ulkomaalaista neuvonantajaa. Mitä? No tulkaa hakemaan minua, herran tähden, niin minä lähden mukaanne. Minäkö? Runoilija Besdomni. Hullujen huoneelta. Hetkinen. Mikä tämän talon osoite on? Halo, kuuletteko te? Siivotonta! Näkemiin! Minne te nyt aiotte mennä? Keskellä yötä ja alusvaatteisillanne. Te olette huonovointinen. Jääkää tänne. Älkää tulko. Älkää käykö kiinni. Pankkaa pois, ruisku. Rosvotaa! Saittepa sittenkin telkien taakse. Hyvä on sitten. Vastatkaa sitten itse kaikista. Minä joka tapauksessa varoitin. Tehkää miten haluatte. Minua kiinnostaa enää Pontius Pilatus. Pilatus. Kylpy, yksityishuone numero 117 ja päivystysvuoteen vieressä. Tohtori, onko hän siis todella sairas? On. Mikä hänellä on? Liikunta- ja puheelinten kiihottunut tila, hourekuvia. Ilmeisesti vaikea tapaus. Lienee skitsofrenia ja tuo alkoholismi. Mutta miksi hän puhui koko ajan jostakin neuvonantajasta? Niin. Hän on kai nähnyt jonkun, joka on järkyttänyt hänen hämmentynyttä mielikuvitustaan. Kenties hänellä on hallusinaatioita. Selvittäkäämme hieman tilannetta. Stjopa Lihodejev, varieteeteatterin johtaja, heräsi aamulla asunnossa, jonka hän oli vuokranut yhdessä Berlioz-vainajan kanssa suuressa 6-kerroksisessa talossa, huoneessa, jonka ikkunat olivat Sadovaja-kadulle päin. Sanottakoon, että tämä huoneisto, numero 50, oli jo pitkähkön aikaa ollut maineiltaan, jolle nyt huono, niin ainakin omituinen. Hyvää päivää, johtaja Lihodejev. 2 vuotta sitten huoneistossa oli alkanut tapahtua selittämättömiä asioita. Sen asukkaat alkoivat hävitä jäljettömiin. Kun Berlioz vaimoineen ja Stjopa vaimoineen muuttivat sinne, heillekin alkoi tapahtua kaikenlaista epäilyttävää.
Hyvää päivää, rakas Stepan Bogdanovich. Mitä asia teillä on? Kello on 11. Olen tasan tunnin odottanut heräämistänne. Sillä te sanoitte ottavanne vastaan minut asunnossanne kello 10. Tässä minä nyt olen. Suokaa anteeksi. Anteeksi. Mutta mikä teidän nimenne on? Oletteko unohtanut nimenikin? Anteeksi. Rakas Stepan Bogdanovic, seuratkaa vanhaa viisasta neuvoa. Similia similibus. Ainoa, mikä voi palauttaa teidät henkiin, on kaksi tuopillista vodkaa sekä kirpeä kuuma ruokapala. Vilpittömästi sanoen tuli eilen vähän ryöpättyä. Älkää puhuko mitään. Ottakaa tekin. Eli hyvin. Mutta ettekö te syö mitään? En koskaan. Kiitos vaan. No niin. Kai te nyt muistatte nimenikin? No Johannet. Olette tainnut juoda vodkan jälkeen portviinia. Ei sellaista saisi tehdä. Tahtoisin pyytää teitä, että tämä jäisi meidän kahden salaisuudeksi. Olen mustan magian professori Voland. Saavuin eilen Moskovaan ja tarjouduin vierailemaan varieteteatterissanne. Te soititte Moskovan näyttämöasiaan aluekomissioon ja järjestitte asian. Me allekirjoitimme sopimuksen 7 esityksestä ja sovimme, että tulisin tänä aamuna kello 10 täsmentämään yksityiskohdat. Ja tässä minä nyt olen. Saanko vilkaista sitä sopimusta? Olkaa hyvä. 35,000 ruplan palkkio, josta ennakkona 10,000 ruplaa. Anteeksi, minun täytyy soittaa. Grunia!